Miten keittiön jätteet lajitellaan oikein? Tässä videossa opit, miten keittiön jätteet lajitellaan oikein. Oikea lajittelu edistää kierrätystä ja suojelee ympäristöä. Biojäteastia on tarkoitettu orgaanisille materiaaleille, jotka hajoavat luonnollisesti. Hedelmät, vihannesten kuoret, ruoan tähteet, kananmunan kuoret, kalanruodot, luut, talouspaperi, lautas- ja nenäliinat, kahvinporot, suodatinpussit, teepussit. Metallijäteastia. Tähän astiaan kuuluvat puhtaat ja kuivat metalliesineet. Säilyketölkit, alumiinivuot, foliot, kattilat, paistinpannut, tyhjät ja paineettomat, aerosolipullot. Lasijäteastia. Vain puhtaat ja tyhjät lasipurkit ja pullot. Lasipullot. Lasipurkit. Älä laita keramiikkaa, rikkinäisiä peilejä tai lamppuja lasijäteastioihin. Ei juomalaseja tai lasikannuja. Paperiastia. Tähän lehdet ja puhdas paperi. Sanomalehdet, aikakauslehdet, mainosposti, kopiopaperit, kirjekuoret, tulosteet, piirustuspaperit, lehtiöt. Energiajäteastia. Tähän astiaan laitetaan jätteet, joita ei voida kierrättää, mutta joita käytetään energiantuotantoon. Muovituotteet, paperipyyhkeet, styroksi, tekstiilit, elintarvikkeiden muovipakkaukset, likaiset paperit, kartongit, ämpärit, kanisterit. Sekajäte on viimeinen vaihtoehto silloin, kun kierrätys ei ole mahdollista. Rikkinäiset astiat, PVC-muovi, suojakäsineet, muovikansiot, pölypussit, hygieniatuotteet, tupakantumpit, vaipat, siteet. Kiitos kun lajittelet, pienistä teoista syntyy suuri muutos.